Kyösti Kallio oli Suomen presidenttinä talvisodan aikana. Tuo Kyösti Kallio ja hänen emäntänsä tunnettiin vakaina kristittyinä ihmisinä. Olivat ihmisiä, jotka kunnioittivat Jumalan sanaa ja kehottivat toisiakin ihmisiä siihen samaan. Olivat myöskin rukoukseen ihmisiä. Talvisodan aikana, milloin kun tilanteet olivat ihan kaikkein pahimmillaan, he pitivät radiossa puheen ja kehottivat Suomen kansaa rukoilemaan. Silloin Suomella oli todellinen hätätilanne. No, kukin meistä sitten arvioi itse omassa sisimmässään, että mitä tuo rukous vaikutti. Mutta sen vaan voi sanoa, Suomen kansa rukoi. Raamattu kehottaa meitä kristittyjä rukoukseen ja myöskin rukoukseen esivallan kansanjohtajien puolesta. Ensimmäinen Timoteus kirje ja sen toinen luku. Paavali kehottaa tuon nuoren seurakuntajohtajan Timoteuksen kautta kristittyjä näin. Kehoitan ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta. Kuninkaiden ja kaikkien vallanpitäjien puolesta, että saisimme viettää tyyntä ja rauhallista elämää kaikin tavoin hurskaasti ja arvokkaasti. Tällainen rukous on oikea ja mieluisa Jumalalle, meidän pelastajallemme, joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Näin itsenäisyyspäivänä on hyvä pysähtyä näiden ajatusten ääressä. Sellainen kehotusta miettiä, että miten tätä soveltaisi tähän päivään. Kehotuksen aivan niin kuin tähtäimessä oli se, että saisimme elää rauhallista elämää. Se oli tietyllä tavalla rukous rauhan puolesta. Ja Paavali kehottaa siinä rukoilemaan kuninkaiden ja kaikkien valtaa pitävien puolesta. Tänä päivänä on todella tärkeää, että kristityt ottaisivat tästä sanasta aivan kuin kiinni ja toteuttaisivat sitä omassa elämässään. Rukous Suomessakin hallituksen puolesta, presidentin puolesta, valtaa pitävien puolesta. Se on tärkeää. Mutta ei se huonoa tee, vaikka rukoilisimme viisautta ja ymmärrystä tässä ympärilläkin olevien valtioiden päämiehille. Alkaen sieltä ihan kaukaa Amerikoista tuonne Venäjälle ja Kiinaan asti. Jospa Jumala saisi vaikuttaa näidenkin kavereiden elämässä, niin että hekin tulisivat tuntemaan elävän Jumalan ja hänen rakkautensa. Sillä voisi olla suuri merkitys. Raamattu sanoi tuossa kohtaa, että tällainen rukous on Jumalalle mieluinen, oikea ja mieluinen Jumala. Pannaan käsiä ristiin ja rukoillaan tänään. Kiitetään itsenäistä Suomesta ja rukoillaan, että se saisi itsenäisenä kokonaisena säilyä. Siunausta sinun elämään.